Olet nyt live-tilassa. Haloo, kuuluuko? Terve. Juuri sinä. Tervetuloa Nuijamiehen live-lähetykseen. Minun nimi on Hyyrysen Antti. Minä olen hirveän iloinen, että te olette jaksanut lähettää kysymyksiä ja paneutua tähän nuijamiesasiaan, jota puhutaan nyt sitten seuraavat 15 minuuttia. 10 minuuttia menee lupaan sanomaan. Tänäänhän on siis kuitenkin keskiviikko, eli juhlapäivä. Ainakin täällä Lappeenrannassa, mutta joka päivä nuijamiehessä pitää olla. Aloitetaan taas kysymys. Rumba. Mikä on sinun rooli nuijamiehessä, kysyy täällä anonyymi henkilö. No, itsehän tässä nyt on ollut monenlaisessa mukana ja jopa melkein sieltä ihan alku niin kuin kaskein poltosta lähtien, koska silloin kun perustettiin Nuijamies ry:tä, niin me kysyttiin messiin ja olin samassa huoneistossa silloin kun ry lyötiin nuijalla pöytään ja sitä oltiin tekemässä. Ja sitä kautta olin sitten myös hallituksen jäsenenä hetken aikaa ja nykyään sitten ehkä enemmänkin vaan ohjelmistoryhmässä miettimässä, minkälaista kaikkea ohjelmistoa tänne nuijamieheen voitaisiin ottaa, ja ideoin sitä sun tätä, pistän sanaa liikkeelle maalla ja mannuilla, pääsen kaupungista ulos ja todistettavasti olen ollut myös ruuvaamassa muun muassa penkkejä tuonne salin lattia, joten hyvin kirjavasti. Ehkä rooliksi valitaan myös se, että tai sanotaan myös se, että hei, että lähetetään live-lähetystä sosiaalisessa mediassa. Se on tärkeä rooli. Kyllä. Kysymys 2. Kai Stamina keikkailee kesällä. Niin, Stamina, lemiläinen yhtyeemme. Kyllähän se keikkailee sosiaalisessa mediassa monestakin osoitteesta. Muun muassa Staminan Instagramista ja Facebookista löydät kesän päivämääriä, missä yhtye sitten rimpuilee. Siihen ei ole pitkä aika. Sitten kysytään, mikä on lempileffasi? No, kysymys on hirveän helppo. Se juontaa juurensa TV-sarja Twin Peaksiin. Eli jos David Lynch olisi ollut yhtään huonompi taiteilija, niin hän ei olisi ikinä kyennyt luomaan semmoista maagista maailmaa kuin Twin Peaks, pikkukaupunki Pohjois-Amerikan rajamailla. Ja sitten tästä saagastahan on sitten tietenkin poikinut myös elokuva Tuli kanssani. Näistä hahmoista ehkä mieluiten olisin tuo. Se on erikoisagentti Dale Cooper FBI:sta. Se on Laura Palmer Wrapped in Plastic. Tuosta on kaikki ne painajaisia ja tuo on sitten se halpoja. Twin Peaks tuli kuule kanssa. Ja tähän lempileffakysymykseen on tietenkin mahdoton vastata, sillä maailma on pullollaan erinomaisia elokuvia. Ja moni niistä liittyy itse suoraan nuijamiehen. Kysymys, mistä lähti kiinnostus soittamiseen ja raskaampaan musiikkiin? No, melkein täytyy sanoa, että isoveliltähän se lähti aikoinaan. Kaikki elämässä, kaikki hyvä tulee apinoimalla. Ja isoveliistä, kun usea sitten harrasti musiikkia, soitti itse ja keräili hyllyn täyteen vinyylejä, CD:itä. Niin eipä sitä nyt voinut Twisted Sisteria ja Kissia ja Mötley Crüeta olla ja Waspia olla tätä kuulematta ja ihastumatta Iron Maiden isoin kansineen. Mutta sitten varmaan oma lähtölaukaus siihen, että rupesi kiinnostumaan kitaroinnista ja säveltämisestä, saattoi olla tuo Stone-yhtye. Tästä on monesti sanonut. Stone on ehkä, ei sanota ehkä, sanota varmasti Suomen heavy-historian paras bändi, Stone. Kuka murhasi Kyllikki Saaren, kysytään sosiaalisessa mediassa, ja sitä ihminen on kysynyt itseltään Suomessa monta vuosikymmentä. Kyllikki on upea etunimi. Noin.
jätetään siis mysteeriksi. Se vastaus on Hans Aasman. Kyllikki Saaren murhassa on muuten jotain samanlaista kuin... Så där här. Hyvä kysymys. Saat 50, jos lähetät oikean vastauksen. Oletko lukenut omaa Wikipedia-sivustoasi? Googletatko koskaan itseäsi? Kysyy anonyymi. Niin, se on mielenkiintoinen kysymys, että missä menee itseihailun raja ja missä ihan semmoinen niin kuin tiedon nälkä ja himo siitä, että mitäköhän siellä juoruaa. Onko artistille luvallista kuunnella omaa musiikkia vapaa-ajalla? Vai lasketaanko se kaikki niin kuin työajaksi? Onko se analysointia vai henkistä masturbaatiota? Ja tässä vaiheessa voin vastauksen antaa, että oon minä kattonut Wikipediasta ja Googlesta, että mitä siellä sanotaan omalla nimellä ja lempinimellä Hyrde. Hyrde on muuten todella huono lempinimi. Nimessä on H-kirjain alussa, niin se on vaikea sanoa. Muun muassa puhelimessa ei yleensä saa selvä. Kuka? Anteeksi. Hyrde. Se on saksaksi hurdl, tarkoittaa aitahyppääjää. Hurdl. Ihmin hurdl. Aber natürlich. Mikä kirja kautta kirjat on kesken? Tämän israelilaisen Hararin kirjoittama Homo sapiens tuli luettu hetki sitten ja välittömästi marssin suomalaisen kirjakauppaan ja ostin sitten jatko Homo Deuksen jatko-osan siihen. Sitä on tässä lukenut viime aikoina. Äsken kävin kirjastossa selailemassa Jouni Hynysen muistikuvia. Yöpöydällä on Madventures-kaksikon Kuinka selvitä tulevaisuudesta. Mikä se nyt oli? Selviytymisopas tulevaisuuteen. Marko Annalan Paastoa luin jonkin aikaa. Aleksi Laiho-kirjan kävin just kysymässä kirjastoon, jos sitä saisi myöhemmin. Hollille ainakaan täällä Lappeenrannassa ei valitettavasti vielä Aleksi Laajua kirjojen välistä pystynyt tutkimaan. Muita kirjoja. Kalevalaa joskus yritin lukea puolivälin päästä. Sitten meni hermo. Ootko lukenut Harry Potterit? En ole. Itkitkö kun Mufasa kuoli? En. En tunne Mufasaa. Mufasa. Mutta arvasin oikein, kun tätä asiaa tässä mietin, että sehän varmaan Leijonakuninkaasta. Mufasa. En itke. Moi Hyrde. Mitä mieltä oot siitä, kun fanit ottaa teidän bändin logon tatuointeja? Terkkuja koko bändille. Kiitti. Mie kerron. Niin, tuo tatuointiasia, se on aina ollut vähän semmonen kuuma peruna. Miten suhtautua? Jokainen meistä tulee vanhaksi ja iho roikkuu. Miltä se logo sitten näyttää? Kysyvät. Mutta itsehän on aika spontaani henkilökohtaisesti ottamaan tatuointeja. Tuossa on viimeisin. Kuka huomaa yhteyden? 10 €, kuka huomaa yhteyden. Ja se on ihan jättimäinen kunnianosoitus, jos joku tykkää bändistä niin paljon, että haluaa sitten ikuistaa logona tai nimenä tai nimmarina vaikka nahkansa. Itse olen tehnyt samaa muutamankin yhtyeen kohdalla. Muun muassa Stone ja kanadalaisen Devin Townsendin, eli respect. Kysymys. Mitä tekisit, ellet olisi muusikko? Tekisin elokuvataidetta, ja tämä on fakta, koska olen ihan pienestä penskasta lähtien halunnut tehdä 8-vuotiaana. Olin kaveriporukassa, milloin kuvattiin ensimmäinen elokuva Vietnam-seikkailu nimeltä Operation Dangerous. Se kuvattiin Lemin metsissä. Ja sitten sen aikaisen Lemin kunnanjohtajan poika, että hän oli ainoa kasetti, missä tämä oli tämä elokuva, niin hän, en tiedä miksi, mutta hän äänitti sen päälle James Bond-leffan, eli se hävisi. Janne Luukkanen, kiitoksia siitä. Toivottavasti katsot tätä. Joo. Sauna on lämpiämässä ja kalja on kylmässä. Tässä ei ole kysymysmerkkiä perässä. Seuraava kysymys. Onko Pienet vihreät miehet Chibaleen nimi peräisin American Horror Storysta? Pienet vihreät miehet Stamina-kappaleen nimi tuli lehtiotsikoista, kun krimiä aikoinaan pallattiin.
Ja sehän siinä viitataan sitten tämmöisiin tunkeilijoihin. American Horror Story TV-sarjaa en ole kattonut. Todennäköisesti joku teineille suunnattu tunkkanen, puolivillainen ähellys. Teinit, aikamme ongelma. Vitsi. ESP vai Ibanez 6, 7 vai 8, kysyy anonyymi. Tässä kysytään siis kitaroista. Itse olen ESP-artisti, custom ESP-kitaroita soitan, joissa on 7 kieltä. Eli aika typerä valinta, näin äkkiseltään vaikea, raskas soitin, mutta toisaalta palkitseva, jos osaa käsitellä sitä. Se on niinku ratsastaisi villin hevosella. Paitsi että kitara syö vähemmän. Mikä on ollut nuijamieshommissa A. haastavinta, B. palkitsevinta, C. kananmuna? Tässä välissä voisin näyttää teille tempo. Tätä kysyttiin aikaisemmin. Tässähän meillä on siis normaali kananmuna, raaka kananmuna. Tempun nimi on, että kuinka tehdä kanasta panna. Salasana on panasta kanna. Näytänkö uudestaan? Tämä oli uskomaton. Panasta kanta. Kysy jälleen lähtee ilman kananmuna. Pannamuna. Sitten. Tähän piti vastata jotain, joo. Nuijamishommissa haastavinta palkitsevinta. Palkitsevinta ehdottomasti on se, täällähän on käynyt jos jonkinlaista artistia ja taideesitystä näyttämässä taitoja ja tuomassa rikkautta kaupunkikuvaan. Ja oikeastaan mitä erikoisempi ja mitä enemmän ihmiset on löytänyt paikalle, eli tavallaan tuotetaan sitten niin kulttuuritilan potentiaa sitten niin parhaalla mahdollisella tavalla, niin se on kyllä siisti nähdä, että runsaat määrät ihmisiä saa sitten niin semmoisia kokemuksia tämmöisessä paikassa, tämmöisessä kaupungissa, mitä muuten ei olisi ollut mahdollista, ellei oltaisi ollut tekemässä tätä tilaa ja kulttuurityötä. Kyllähän tämä kulttuurityötä on minun mielestä, että tuodaan tänne kaupunkiin sitten taiteilijoita, taidetapahtumia, mutta myös sitten ihan niin kuin mahdollisuuksia paikallisille ja vähän kauempaakin ehkä tullut katsomaan kaunista Lappeenrantaa ja sen rikasta kulttuuria. Eli te yleisö olette palkitsevin asia. Minkä yhtyeen haluaisit nähdä nuijamiehessä? Alice in Chains kysymysmerkki. Jaa. Mikäköhän tää nyt voisi olla? Mikä yhtyö olisi kova? Tietenkin ihan kaikki lempiyhtyeet, kuten Stone, ei tähän välttämättä sopiskaan, koska haluaisin miettiä, että miten tuommoista salia voisi käyttää parhaalla mahdollisella tavalla, nyt kun meillä on kuitenkin niin kuin poikkeuksellisen hieno tilarakennelma nouseminen katsomoineen, mutta meillä on myös siellä se screeni taustalla, että kuinka hyödyttää sitä. Voisikohan se olla joku semmoinen esiintyjä, joka yhdistäisi, se soittaisi jonkun elokuvan läpi, elokuvan musiikin läpi, se elokuva pyörisi siinä ja se yhtye soittaisi siinä. John Carpenter ja hänen elokuvansa. Joo, John Carpenter. Kävin muuten katsoa sen Helsingissä pari vuotta sitten, siitähän se ideeltä. Miksi Vöyhin jotkut biisit on niin surullisia ja haikeita? Koska, voi. Me tein joskus sopimuksen itteni kanssa, että meidän vastaile julkisesti Vöyhy-yhtyeeseen liittyviin kysymyksiin, koska sanoitukset tekee Jussi Hyyrynen, se on se vanha parrakas jätkä, joka on myös lääkäri. Itsehän vaan sävellän ja lauleskelen, mutta ehkä se surumielisyys liittyy ihmiselämään siinä, missä ilokin tai erotiikka tai keräämiset harrasteet. Onko Vöyhyn sanoitukset symbolisia ja syvällisiä vai onko ne vain hauskoja absurdeja? No niin, tämä nyt on taas tämä taide on jokaisen
tikku silmässä, vai miten se menee. Jokainen saa valita itse, että mitä siellä lauletaan. Ja jos sieltä pystyy ammentamaan sitten lokista, hiehosta tai kaskelotista jotain syvällistä, onko se sinun sielueläimesi, mitä eläin sanoo, niin sitten siitä voisi ammentaa juuri niin paljon kuin itse haluaa. Itse koen ne vöyhin sanoitukset hyvinkin syvällisinä, koska tunnen sanoittajan niin hyvin. Mitä sormissas olevat tatuoinnit on? Mikä on oma suosikki tatskasi? Nyt jos on tarkkaavainen, saattaa nähdä siinä kirjaimia. Onko niitä 4 vai onko niitä 5? Kummassa kädessä ne on? Vasemmassa. Siinä on symboliikkaa. Oma suosikki tatuointi on Lemin pottukrammi. Löytyy täältä. Siinä on viittaus kotiseutu rakkauteen ja käännettyyn pentagrammiin. Ja siellä sanotaan, että Lemi etielt iso kivetakoa. Hyvä, että tämäkin saatiin käsitelty. Miten löysit tiesi nuijaryhmään? Minut pyydettiin Facebookin kautta. En ole Facebookissa, mutta tuttava, joka oli Facebookissa, kysyi, että sinulta kysytään, lähtisitkö messiin. Elämme 2000-lukua. Itse olen syntynyt vuonna 80. Mitä kansa vartoo viitoissaan? Kysymys pitäisi lähettää Jussi Hyyryselle edelleen Öyh-yhtyeen. Sanoittajalle, mutta tähän osaan vastata sen verran, että kansa vartoo viitoissaan sitä, että hieho nousee. Ja. Mikä hoitoaine on hyvä? Käytän harvoin. Kuuluuko ananas pizzaan? Kuuluu. Mistä noita nuijamukeja saa? Nyt päästään asian ytimeen. Sitten meillä on 2. On punainen ja musta, ja niitä saa täältä Lappeenrannan valtakadulta. Ja nämä on, siellä on kivoja pikku yksityiskohtia printissä. Tässä on rikkinäinen printti. Kiitaisin musta tietenkin. Täältä saa tältä kulttuuritilan nuijamieheltä saa ostettua. Istumme tällä hetkellä kahviossa. Aulassa. Mistä saa lippuja ja kahvimukeja. Ja on siellä paitojakin ja kashiloisia ja taidetta seinät täynnä. Tulkaa käymään. Milloin tulee I want suit -paita myyntiin? Hyvä kysymys. Tätä mietittiin jonkin aikaa sitten, että pitäisikö tehdä semmoinen paita. Onko sinulla tietoa? Sitten kun sinä teet siitä valmiin ja printattavan versio. Ja minä digioin sen. Ja eli vaatii vielä hetki, että saan piirrettyä sen puhtaaksi, mutta näillä puheilla tänä vuonna. Nyt laitetaan uusi yleisökysymys, että kenen naama siinä pitäisi olla, koska siinä on se naama siinä. Kenen naama? Kuka on virallinen nuijamies? Härkösen Jussi. No Härkösen Jussi olisi kova. Vai pitäisikö ihmisten lähettää oma naama? Sitten valittaa siitä parasta. Haluaisitko sinä naamasi paitaa? Ota yhteyttä kulttuuritella nuijamiehen. Ketä kaikkia nuijamiehessä on töissä? No meillä on muutama palkattu ihminen täällä töissä. Niin kuin palkattuna, mutta onhan tässä sitten, kuten ry-henkeen kuuluu ja varsinkin tämmöisessä tapauksessa, niin erittäin moni on töissä koko sydämellään ja käytetään paljonkin vapaa-aikaa siihen. Siellä on yksi keskeinen. Ketä kaikki? Jos meidän nimiä mainitsen, mutta minä sanon yleisesti, että tässä on niinku aktiiveja varmaan hyvin paljon niinku kaupungin alueelta, mutta hyvin kirjavasti eri kulttuuripiireiltä, niinku aloilta, graafikoista, sitten
kuvataiteilijoihin ja muusikoihin. Kulttuurituottajaa löytyy, somevastaavaa, medianomea, mitä kaikkea se nyt vaatii. Mutta aina kun tätä on minulta kysytty, että miten siihen ry-hommaan pääsee messiin, niin minä olen sanonut, että tänne vaan aulaa ja istumaan pöytään kahvikuppi eteen ja rupeaa heittämään ideoita. Jos haluaa, saa liittyä ry-jäseneksi virallisesti. On ollut mesenaattikampanja, eli sitten voi vaikka yrityksetkin lähteä siihen messiin ja antaa niin kuin vapaaehtoisesti tuohta meidän käyttöön, jolloin päästään tekemään voittoa tavoittelemattomasti ry-toimintaa Nuijamiehessä. Eli vastauksena, että ketä kaikkea Nuijamiehessä on töissä, niin me kaikki. Sinäkin olet osaltasi. Just nyt. Oletko lukenut Kalevalan, osaatko Kalevalan runomitan? Äsken taisin tähän kommentoida, että puoliväliin pääsin, sitten meni hermo. En osaa Kalevalan runomittaa, no, mutta onpahan jotain sitten kiikkustuoliin opettelemista. Se on 8-4-2. 8 tavua jaettuna 4 jaettuna 2. Vaka vanha Väinämöinen, 8 tavua, 4 osaa jaettuna. Nyt tiedät senkin, ei tarvii eläkejäsenä opetella. Tää tuli nyt jotenkin. Tuli niin nopeasti, että menee nyt hetki. Opetellaan kohta. Opetellaan kohta. Festarit vai klubikeikat? No, nyt kun tässä ollaan Nuijamiehessä, niin klubikeikat. Ja tämä on itse asiassa ihan totta, että klubillahan pääsee sitten paljon enemmän iholla. Poliisi tulee. Lopettakaa se live. Siinä ei ole mitään järkeä. Moro. Tämä on live-lähetys. Tervetuloa live-lähetykseen. Tässä on lähetetty kysymyksiä. Hei hei. Siellä on Aaposta Veen, Ossi Välimäki. Päästiin Kalevalasta klubikeikkoihin. No. Mielipiteet. Kannattaa perehtyä sekä Kalevalaan että klubikeikkoihin. Suosittelen molempia. Jatkakaa. Kiitos. Klubikeikolla on intiimi tunnelma. Mikä on maailman paras panimo? Enpäs lähde mainostamaan, mutta sanotaan nyt näin, että Lappeenrannan seudullakin löytyy läheltä oikein hyvää. Arvat varmaan, kuka lähetti tuon kysymyksen. No niin, niinpä ties. Hän toivoi tuotesijoittelua. Jos olisi vaan kääntänyt sen kameran tuonne, niin siellä olisi ollut se... Vastaus on Olvi. Mm-hmm. Kato, täällä on taas ollut. Monta bishee menee kerrallaan, onko maksa kipeä? Maksa ei ole kipeä. Bishee menee kerralla. Pari. Slayer vai Sepultura? No nyt täytyy sanoa, että Slayer, right about now, koska ne on tuskassa ensi kesänä. Ja varmaankin nyt sitten viimeistä kertaa. Olemme myös Taminan kanssa tuskassa samana päivänä ennen heitä. Soitan keikan, sen jälkeen aion ujuttautua aidan välistä. Otan kynä ja paperia ja aion mennä pyytämään nimmarit. Kerry Kingin nimmari jossain. Tom Araya on vielä parempi. Tänne tuli kysymys. Elääkö Pulkkinen vielä? Pulkkinen soitteli minulle tuossa, mikä päivä nyt, keskiviikko? Viikonloppuna ehkä. Kuka se on? Kuka on Pulkkinen? Niin. Se, joka ei tiedä kuka on Pulkkinen, niin saa mennä tuonne valtakodun toiselle puolelle, sieltä Lucky Monkeys ravintola. Sieltä löytyy Eläköön elämäyhtyeen levyjä, missä kerrotaan hyvinkin tarkkaan, okay, kuka on Pulkki. Mie en ole Ineessä skeneessä. Miksi DSM on niin helvetin vihainen biisi? Niskat nyrjäyttää aina kun tulee luukutettua. DSM on siis meidän Staminan elokuutioalbumin raita. Se on niin vihainen, koska säveltäjä Kai-Pekka Kangasmäki sen sävelsi niin äkäiseksi ja siitä huudetaan. Kalle Lindberg Lappeenrannasta laulaa sinne myös. Upea mies, upea huutaja. Ja se kappaleen aihealue käsittelee vihaisia asioita, kuten keinoälyä. Tykkäätkö tulen arasta?
isolla kirjoitettuna Tulen Arka. Se on joku bändi. Oskar El Husseinin bändi. Okei. Okay. Ah niin, se mikä esiintyy täällä. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Tykkäsin. Miltei tanssin. Jalat jo hamusivat alleni ja olin suuntaamassa kohti nuijamiehen tanssilattia, kun käteni kouristuivat paniikinomaisesti penkin laitoihin ja aivoistani ryöpsähteli hätähuutoja lihaksiini. Älä liiku, sinut viedään lataamoon. Joten en tanssi. Staminan tärkein biisi. Tärkein biisi on tietenkin Brain Rape. Ei, se on toi Meet Your Fate, joka oli siis yhtyeen ensimmäinen kappale, sävelletty ehkä 96, näin sanoisin. Meet Your Fate. Ja sitten on aika viimeisen kysymyksen. Onko erilainen lataus keikkaan, jos esinyt nuijamiehessä, tai jännittääkö esimerkiksi enemmän? Erinomainen viimeinen kysymys. Kyllä. Ja tähän voisinkin sanoa, että on ollut ihan jättimäinen mahtavuus olla, saada olla mukana ylipäätään tässä ja järjestämisessä tätä asiaa. Olla remppaamassa, osallistumassa, ideoimassa ja nähdä täällä kaikkia näitä mahtavia ihmisiä, jotka osuu tänne paikan päälle ja ollut tässä kaupungin keskustassa kyttäillä, fiilistellä. Ja sitten oikeastaan, kun on ollut mukana rakentamassa, niin ymmärtää myös, että minkälainen porukka siellä on taustalla ollut. Mitä tämä on ollut aikaisemmin ja mitä tämä mahdollisesti tulisi olemaan vaikka jatkossa. Joten ymmärtää tämän arvon ihan eri tavalla kuin se, että matkustetaan vaikka yli Vieskaa ja mennään siellä pelleilemään. Että täällä pelleily on sitten niin kuin paljon tulen parempaa ja sitten sitä kautta kyllä. Latausjännitys on paljon suurempi. Se on vähän niin kuin vetäisi keikan yläasteen luokan edessä versus siihen, että me huudattamaan hirveän monta ihmistä, tuntematonta ihmistä. Kyllä. Kiitos tästä. Me on Hyyrys Antti. Toivotan teille mukavaa kevään jatkoa. Ja nähdään Nuijamiehessä seuraavan kerran.